No, Viinikoulu Haagan opiskelijat muodostuu oikeastaan viinialan ammattilaisista, joita on ravintolaihmiset, tarjoilijat, hovimestarit, ravintolapäälliköt, osin myös keittiömestarit, maahantuojat, tukkumyyjät, vähän vähittäismyyntiäkin. Sitten meillä on hyvin iso osa opiskelijoista on Haaga-Helian ammattikorkeakoulun opiskelijoita, jotka käy samat ammattilaiskurssit kuin nämä aikuisetkin. Jouko meidän opettajana on erittäin innostunut ja osaa meihin saada sen innostuneisuuden. Eli saadaan Joukolta paljon sellaisia pieniä tietoja, mitä ei kirjasta välttämättä löytyisi. Meillä on paljon tastingia ja me opettajan kanssa interaktiivisesti myös opiskellaan, eli keskustelu on semmoinen suurin tekijä siinä. Suurin ero tässä ammattimaisessa ja harrastelijamaisessa viinin maistamisessa on lähinnä tämä maistamisen analyyttisyys, eli täytyy joka kerta maistaessaan analysoida kaikki ne viinin komponentit, kaikki tuoksu, kaikki ne maun ominaisuudet, tanniinit, happokkuudet. Mä oon varmasti saanut kilpailuetua ehkä tuottajien silmissä, koska viinitietous on parempi kuin niillä, jotka ei ole opiskellut viinejä. Mutta mun mielestä ehdottomasti tärkeintä on se, että mä itse tiedän, että mä tiedän niistä viineistä enemmän. Eli mun itseluottamus ja mun tuntemus sitä alaa kohtaan on paljon parempi, joka varmasti heijastuu myöskin asiakkaiden silmiin. Viinikoulu käynyt ammattilainen osaa maistaa analyyttisesti, tietää mihin asiaan kiinnittää huomiota. Se ymmärtää, mitkä tekijät vaikuttaa viinin laatuun, mikä oikeuttaa viinille hinnan, erinäköisiä tällaisia tekijöitä, jotka on teoriasta hyvin tärkeitä. Paljon valmistuu restonomeja, mutta se, että ne, ketkä on oikeasti käynyt nämä Haagan viinikurssit, niin se on työelämässä ja työnantajilla tiedossa, mikä se on se taidon määrä. Kaikille, jotka on kiinnostunut viineistä, niin voi suositella peruskurssia, koska se tieto on mun mielestä sopiva kaikille, jotka pitää viineistä. Viinikoulun käyminen kannattaa, koska sieltä sä saat juuri tehokkaasti niitä tietoja ja taitoja ja ymmärrystä, millä sä pääset eteenpäin, minkä tahansa uran sä oot sit valinnut, onko se kehittynyt harrastelija tai vaikka kuinka pitkälle menevä ammattilainen.